Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin, eli puhutaan tänään SpaceXstä ja Neocloudista. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee osakemarkkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä parempia tradeja. Tässä on vähän tämmöinen päiväni murmelina fiilis, kun ollaan samat kledjut päällä ja se johtuu tosiaan siitä, että viime viikolla Jukka lähti niin laukalle, ei ehitty käymään kaikkia asioita läpi, mitä piti käydä, mutta ei se mitään. Meillä oli täällä hyviä kommentteja teiltä tullut tuonne kommenttiosioihin ja sen perusteella tehtiin jaksoa viimekin viikolla ja nyt sitten vaan käydään ne pari viimeistäkin aihetta, mitä viime viikolla ei keretty käymään läpi, eli SpaceX ja Neocloudit. SpaceXistähän me haluttiin jo itse asiassa puhua pitkään, mutta siinä oli semmoinen pikkuinen yksityiskohta, että silloin Nordnet oli siinä merkintäpaikkana itse asiassa silloin, kun SpaceX tuli pörssiin, niin me ei saatu puhua siitä. Älkää kysykö, minkä takia siihen ei voinut merkata Suomessa. Se ei ollut Nordnetin eikä meidänkään päätettävissä, vaikka me tietäjiä ollaankin. Mutta tänään käydään sitten SpaceXia vähän enemmän läpi, koska siitä ei ole puhuttu juurikaan oikeastaan koko nyt niin kuin tämän TC-hommelin aikana. Kävikö niin, että me jäätiin viime viikolla tälle ykköslaidille käytännössä? No kyllä me vähän päästiin ehkä eteenpäin. Että oli se joka tapauksessa tämä Q&A, mitä me käytiin läpi, mutta ei me niinku hirveästi. Kaikki ei kerätty vastaamaan vielä, mutta jatketaan tästä. No mutta SpaceX, Elon Muskin firma sekin ja Elon Musk jatkaa pörssien vallottamista toisella isolla firmalla. Tämä taisi olla tähän mennessä suurin IPO, eikö ollut? Kyllä. Joo, ja aika monen firma. Jotkut ehkä tuntee sen raketeista ja siitä, että ne nimenomaan lähtee taivaalle ja käy avaruudessa pyörähtää ja pakittaa takaisin samaan paikkaan, mistä lähtikin. Huikea suoritus. Pelkät kantorakotit, kyllä. Kyllä. Ja sitten totta kai siellä on se Starlinkki. Jotkut ehkä Suomessakin, en tiedä onko kukaan nyt välttämättä hankkinut, kun täällä on ihan hyvät nettiyhteydet muutenkin, mutta joka tapauksessa voit ostaa tämmöisen tavallaan pienen satelliittiantennin ihan mihin tahansa ja sitä kautta saat ihan suht hyvän netin itsellesi. Mutta sitten tämä kolmas, mikä on ehkä mielenkiintoisin just tähän ajan hetkeen, koska nyt tekoäly ja kaikki on niin kovaa huutoa, niin SpaceXillä ilmeisesti tarkoitus lähteä rakentamaan myös erilaisia datacenttereitä tuonne avaruuteen. Joo, hyvä intro. Lähdetään tuosta ensimmäisestä liikenteeseen, eli toi Starlinkki. Itse pääsin koittamaan Starlinkia ensimmäistä kertaa itse tuossa justiinsa kesäkuussa, kun olin lennolla ja siellä itse useammalla lennolla sattui olemaan Starlinkki käytössä. Ja voin sanoa, että joskus kun sijoittamisessa sanotaan, että kun sä löydät jonkun niin kuin uskomattoman tuotteen, niin siihen kannattaa sijoittaa. Se oli niin kuin ihan niin kuin upea niin kuin ensikokemus kokeilla Starlinkkia, sattui olemaan justiinsa noin MM-jalkapallokisat käynnissä, niin pystyi katsomaan, striimaamaan livenä sitä jalkapallomatsia 1010 kilometrin korkeudesta. Ja kun on tottunut siihen, että miten yleensä netti toimii koneessa, niin tämä oli aika iso vau-elämys kyllä. Ja tosiaan kun se toimii sitten periaatteessa niin kuin portilta portille koko ajan, sen lennon ajan, pystyy niin kuin käyttämään puhelinta. Se on paljon mukavampaa se lentomatkustaminen, kun on tekemistä. Etenkin täällä meidän trackillä, kun me ollaan istuttu tuolla lentokoneessa aika pitkiäkin aikoja tässä kesällä, kun ne meni rikki ja ei päässyt liikenteeseen, niin hyvä, että siellä on ollut tekemistä ja tosiaankin huomaa, että kuinka tommonen palvelu on puuttunut aikaisemmin ja kuinka hyödyllinen toi on. Suomessakin kuitenkin on aika paljon niin kuin mökkejä tai haja-asutusta sillä tavalla, että se nettiyhteys ei ole kovin hyvä, niin on nähnyt paljon suomalaisiakin, jotka on kommentoinut, että kuinka paljon siitä on ollut hyötyä, kun ovat hankkineet Starlinkin. Ja Suomessahan on niin kuin ihan parhaasta päästä kuitenkin niin kuin toi mobiilidata ja muu, että kuinka meillä verkot toimii yllättäen, kun ollaan Nokia maasta kotoisin. Että niin kuin maailmallahan tuolla on todella paljon niin kuin, käyttökohteita niin kotitalouksilla kuin yrityksillä ja just niin kuin kaikki tämmöiset niin kuin laivat ja lentokoneet ja muut, niin todellakin se on niin kuin ihan no-braineri ja tulee merkittävästi paranemaan. Että sittenhän toi tulee laajenemaan toi Starlink-palvelu myös suoraan niin kuin matkapuhelimiin ja se lähtee kilpailemaan noiden matkapuhelinoperaattorien kanssa, että ei tarvitse enää semmoista isoa lautastakaan tuossa myöhemmin. Ja tietysti tuolla on niin kuin puolustusteollisuuteenkin liittyviä niin kuin käyttökohteita, eli toi tuote on nimeltään Starshield, joka sitten vaikka niin kuin Jenkki-hallituksen kanssa operoi ja se on tärkeä yhteys ollut myös tuolla Ukrainassa auttaen Ukrainaa tuossa
puolustussodassa Venäjää vastaan. Sitten tietysti toi näkyvin juttu on tietysti noi raketit. Eli tällä hetkellähän, kuten sanoin, niin noi kantoraketit on se, joka niin kuin palaa maan pinnalle sen laukaisun jälkeen. Loppu jää vielä tonne avaruuteen. Ja sehän on mullistanut periaatteessa jo sen niin kuin kustannuksen tai romauttanut sen kustannuksen, että kuinka paljon maksaa lähettää noita satelliitteja tonne avaruuteen, jolla toi Starlink-palvelukin on periaatteessa rakennettu. Toki myös muita kaupallisia satelliitteja viedään sitten myös tonne avaruuteen. Ja nythän se kehityskohde, mikä tuolla avaruuslaukasujen puolella on ollut, on sitten toi Starship, eli periaatteessa koko alus, jossa myös sitten sen kantoraketin lisäksi myös tämä niin kuin osa, mikä sinne pidemmälle avaruuteen jatkaa, niin palaisi sitten takaisin. Ja tämä on sitten niinku se kohta, mikä todella romauttaa vielä sen kokonaiskustannuksen näistä satelliittien lähettämisestä. Ja nythän kun sitä Starshipia on testattu, se on välillä räjähtänyt ja välillä päässyt tuonne Intian valtamereen. Ja toi viimeinen laukaisu, niin sinnehän se kellahti aika mukavasti, eli sekin on 10 metriä pitkä raketti täynnä polttoainetta vielä, niin kellahtaessakin niin jäi sinne mereen kellumaan, eikä tällä kertaa räjähtänyt. Taisi olla SpaceXen tiimi vähän itsekin ihmeissään siitä, että miten siinä näin kävi. Eivät olleet valmistautuneet siihen, että se pitää lähteä hakemaan pois sieltä kokonaisena ainakaan. Ja nyt seuraava laukaisu tai joku laukaisu tämän vuoden aikana, niin yritetään sitten palauttaa se suoraan näihin chopstickkeihin, miksi sitä kutsutaan periaatteessa laukaisualustaa, että se nappaa takaisin kiinni sen, että se ei enää laskeudukaan tuonne valtamereen niin kuin aikaisemmat testilennot, vaan nyt koitetaan sitten tämän vuoden aikana palauttaa se suoraan sinne niin kuin jalustalle, jolloin luonnollisesti sitä voidaan pikkuhiljaa lähteä sitten uudelleen käyttämään ja nopeasti uudelleen käyttämään, ja se on ikään kuin se iso niin kuin seuraava steppi tuossa niin kuin laukaisuuden puolella. No sitten eteenpäin tämä kolmas segmentti, eli AI, niin sehän nyt sisältää aika paljon asioita. Eli periaatteessa se sisältää tuon X-alustan, se sisältää tuon Grok-kielimallin, mitä siellä koulutetaan. Ja sitten se sisältää, ja tämä on se tärkein asia siellä, nimenomaan tuon datakeskusliiketoiminnan. Ja se on startannut aika nopeasti, ja jos niin kuin Jensen Huangin sanoja mukailee, niin kukaan ei ole rakentanut datakeskuksia niin nopeasti kuin XAI siihen aikaan. Ja heillä on hyvä träkki nyt siitä, että he pystyvät pystyttämään tämmöisiä niin kuin gigawattiluokan datakeskuksia paljon nopeammassa ajassa kuin mitä nämä muut hyperskaalaajat pystynyt niitä pystyttämään. Ja ehkä siinä niin kuin näkyy pikkasen se ekspertiisi, mikä tulee sitten tuolta niin kuin Teslan ja SpaceXn puolelta nimenomaan siinä, että ollaan hyviä toimimaan tuossa fyysisessä maailmassa ja sieltä löytyy insinööritaitoa ja sen kun yhdistää vielä sitten tuohon softa-osaamiseen, mitä myös vaaditaan itse noissa datakeskuksissa yllättävän paljon. Että se ei ole pelkästään sitä, että siellä rakennetaan datakeskus ja hoidetaan sinne kaapeloinnit, jäädytys ja muut systeemit, vaan se on tosi tärkeä itse softa, mikä hallitsee sitä koko niin kuin datakeskuksen käyttöä siinä vaiheessa, kun se kytketään päälle se järjestelmä. Ja toi on itse asiassa niin kuin yllättäenkin koko tässä SpaceXssä nyt se kaikista tärkein osa, kun mennään tulevaisuuteen, ainakin liikevaihdon ja myös tuloksen näkökulmasta tuleville vuosille. Että tuossa on niin kuin monta asiaa, jotka niin kuin tukee aika mukavasti toisiaan. Toi Starlink on se puoli tuossa, joka on tähän mennessä se ainoa voitollinen. Noi avaruuspuoli, noi laukaisut on itse asiassa pikkasen tappiollisia. Toki se tukee niin kuin Starlink-puolta, koska niitä Starlinkkeja lähetetään laukaisuuden yhteydessä. Ja toi tekoälypuoli, se on vasta lähdössä liikenteeseen ja se tappiollisuus johtuu pitkälti siitä, että siellä on käytetty tuohon niin kuin Grok-kielimallin koulutukseen sitä niin kuin olemassa olevaa kapasiteettia tähän mennessä, kunnes nytten vasta oikeastaan kakkoskvartaalissa on lähtenyt liikenteeseen nämä sopimukset, jossa sitä kapasiteettia on vuokrattu sitten muille ja nytten kasvavissa määrin lähtee tässä seuraavan 9 kuukauden aikana todella isoja sopimuksia ja se kääntyykin itse voitollisesti todella nopeasti myös toi tekoälysegmentti. Ja sitten varmaan pakko mainita noin 2 hurjalta kuulostavaa suunnitelmaa, eli tosiaankin nämä avaruusdatakeskukset, eli nyt toi Starship,
niin se mahdollistaa, että sinne pystyttäisiin viemään niin suuria satelliitteja, jotta sitä tämmöistä avaruusdatakeskusta pystyisi lähteä rakentamaan. Kysymys ei ole siitä, että sinne rakennetaan mitään isoa datakeskusta, vaan sinne lähetetään yksittäisiä satelliitteja, jotka on periaatteessa kooltaan suurin piirtein sama kuin semmoinen yksi niin kuin konessalikaappi. Ja sitten keskustelee vaan keskenään siellä, mikä se on laserlinkki tai millä ne juttelee keskenään. Ja periaatteessa sitten muodostaa tämmöisen niin kuin ryppään, joka keskustelee keskenään ja lähettää sitten signaalia myös maahan. Ja tällä tavalla se niin kuin rakennetaan se datakeskus sinne avaruuteen. Eli se ei ole ehkä niin skifiä kuin voisi ajatella, että sinne vaan lähetetään oikeasti niitä yksittäisiä satelliitteja. Sitä kautta se muodostuu. Ja itse asiassa nyt tuossa tulospuhelussa niin sanottiinkin, että jo ensi vuonna 2027 lähtisi ensimmäinen tämmöinen satelliitti, joka siis rakennetaan yhteistyössä NVIDIAn kanssa ja se perustuu tuohon NVIDIAn uuden sukupolven Vera Rubin arkkitehtuuriin. Eli NVIDIA on mukana siinä projektissa ja ensi vuonna pitäisi ensimmäinen lähteä sinne avaruuteen. Et se ei ole ehkä niin pitkällä kuitenkaan kuin ehkä moni ajatteli. Ja itse asiassa SpaceX ei ole ainoa, joka on jo ensi vuonna lähettämässä tuommoisia ikään kuin datakeskussatelliitteja. Mun mielestä toi Bezosin Blue Origin oli kanssa lähettämässä jo ensi vuonna ensimmäisiä satelliitteja. Että se ei loppupeleissä ole välttämättä niin kaukana. Ja se hyötyhän siinä nimenomaan on se kun aurinkovoima on ilmasta tuolla avaruudessa, että se vaatii niin kuin hieman insinööritaitoa, että se kokonaisuus toimii muuten siellä, mutta sen niin kuin laskelmien mukaan pitäisi olla täysin mahdollista. Ja kyse ei ole nyt pelkästään SpaceXista ja Elon Muskista, vaan myös nämä muut toimijat on sitä mieltä, että se on ihan niin kuin toimiva ratkaisu, ainakin nyt alkuun niin kuin tämän datakeskusrakentamisen tukena. Että se ei varmastikaan ole muodostumassa suurimmaksi, niin kuin, jos miettii, että missä niitä gigawatteja tulevaisuudessa tulee olemaan, mutta ainakin se lähtee tukemaan sitä pikkuhiljaa. Ja siinä on monta no-brainer-hommaa. Just toi aurinkovoima, se on ilmasta. Sitten sen jälkeen ei tarvitse maksaa mitään tonttivuokria tai mitään. Se on kaikki se tila, mitä siellä on maapallon kiertoradalla, niin se on käytännössä ilmasta. Että jos sulla on vaan resurssit lähettää sinne jotain, niin sitten vaan tykitä tavaraa sinne ja siellä ne lilluttelee sitten. Just näin. Kuulostaa hullulta, mutta toinen asia, mikä kuulostaa hullulta, niin rakennetaan myös maailman suurin rakennelma, eli Terafab. Ja tämä tehdään sitten yhteistyössä Teslan kanssa ja se siis valmistaa nyt näitä puolijohteita. Eli niin näitä logiikkasiruja, siis laskentasiruja ja muistisiruja, joista on hirveä pula tällä hetkellä kanssa. Ja sen koko luokka on ihan megalomaaninen. Eli jos ajateltiin, että Pentagon on ison kokoinen rakennus, niin tämä on monta kymmentä kertaa sitten Pentagonin kokoinen ja ihan älyttömän kokoinen. Suunnitelmissa tällä hetkellä totta kai se menee niin kuin eri vaiheissa, kun sitä lähdetään rakentamaan. Mutta tarkoituksena olisi tosiaankin lähteä rakentamaan sitten semmoista tehdasta, mikä näitä erinäköisiä siruja lähtee puskemaan, koska niistä on tällä hetkellä pulaa. Ja ainakin näissä Muskin visioissa niistä tulee olemaan äärimmäisen kova pula vielä tulevaisuudessa ja paljon suurempi se tarve, mitä tällä hetkellä on millään tavalla niin kuin kapasiteettia näillä nykyisillä siruvalmistajilla, kuten TSMC:llä tai Intelillä. Saa nähdä, milloin Tesla ja SpaceX yhdistyy, kun miettii, miten paljon synergioita tässäkin on. Että kun Tesla kumminkin tarvii myös siruja ja siellä on ekspertiisiä ja muuta, niin varmaan paljon tämmöistä niin kuin ristiin sohimista siinä kaiken sen osaamisen ja materiaan puolesta. Ihan varmasti jossain vaiheessa toi tulee ajankohtaiseksi. Mun mielestä Musk on siitä jo monta vuotta vihjailu, että hän haluaisi, että ne olisi yksi iso entiteetti ja varmaan nyt etenkin kun toi SpaceX pörssilistautui, niin se alkaa olemaan entistä todennäköisempää, että jossain vaiheessa se fuusio tulee tapahtumaan. Ja tässäkin niin kuin tämä näiden ehkä niin kuin isoin projekti, mitä näillä yhtiöillä ylipäätänsä on, niin on nyt yhteisprojekti ja sekin vähän kertoo siitä, että kyllä siellä niin kuin yhteisiä asioita suunnitellaan tuonne pitkälle tulevaisuuteen. Se varmaan tapahtuu jossain vaiheessa. Mutta katsotaan vähän, että mistä tosiaankin toi liikevaihto nyt tulee niin kuin näissä nykysegmenteissä. Ei mietitä vielä Terafabia ja noita avaruusdatakeskuksia niin paljon, mutta tässä menee periaatteessa tuonne niin kuin ensi vuoden loppupuolelle. Ja tämä on mun mielestä aika optimistinen arvio, minkä tämä Semi-Analysis on tehnyt. Eli tämähän on ihan luotettava analyysiyhtiö ja ovat olleet monessa näihin puolijohdeasioihin liittyvissä jutuissa oikeassa. Eli nehän periaatteessa taitaa olla ihan ainoita, jotka träkkää ihan jokaista datakeskusta maailmassa
satelliittien kautta ja heillä on niin kuin, tosi kattava data ja paljon työntekijöitäkin nykyään, jotka tekee tätä työtä, joiden tarkoituksena on nimenomaan niin kuin tarkkailla sitä, että minne näitä datakeskuksia tulee ja millä yhtiöllä on mahdollisuus tämmöiseen kapasiteettiin. Ja ne on sitä mieltä, että ensi vuoden loppuun mennessä SpaceX voisi saavuttaa tuommoisen 300 miljardin run ratein omassa liikevaihdossaan. Ja se tulee lähinnä tuosta AI-laskennasta. Että niin kuin näkyy, niin tuo keltainen palkki, jos katsoo, että kuinka pieni se oli vielä tuossa nyt raportoidussa kvartaalissa, eli tuossa kakkoskvartaalissa tätä vuotta, niin kuinka nopeasti se kasvasi tohon koko luokkaan. Ja tämä voi olla nyt pikkasen optimistinen, mutta jos se on mitään tohon suuntaankaan viittaavaa, niin itse asiassa toi SpaceX alkaa näyttämään ihan mielenkiintoiselta sijoituskohteelta. Eli tosiaankin toi on se pihvi, nimenomaan toi AI-laskenta ja se, että SpaceX tai Muskilla on ollut se visio jo pidempään, että laskentatehosta tulee pula ja yksi toinen asia, mikä on siinä pullonkaulana, on sitten toi energia. Eli siellä on ilmeisesti tehty paljon niin kuin asioita sen eteen, että on varmistettu nyt etukäteen sitä energian riittävyyttä ja nyt tuossa viime viikon tulosjulkistuksen yhteydessä kävi selväksi kanssa, että ilmeisesti nyt niin kuin Nvidian kanssa ollaan hierottu kanssa ihan hyvää diiliä, koska siellä ilmoitettiin, että ollaan tästä eteenpäin eksklusiivisia käyttämään pelkästään Nvidian siruja, ei osta keneltäkään muulta. Nvidia oli yhteistyökumppanina myös näissä avaruusdatakeskuksissa, eli varmaankin näihin diileihin liittyy jotain semmoista, että saadaan edes se riittävä määrä siruja Nvidialta, koska sekin on tällä hetkellä pullonkaula, että Nvidian asiakkaat ostaisi enemmän siruja, jos Nvidia pystyisi myymään, niin Nvidia luultavasti, ainakin itse tällä tavalla niin kuin ajattelen, niin on allokoinut johtuen näistä asioista, että lähdetään tekemään näin tiivistä yhteistyötä monessa asiassa, niin paljon siruja sitten tänne SpaceXen suuntaan. Ja se on yksi asia, mikä periaatteessa sitten mahdollistaa ton aivan äärimmäisen kovan kasvun. Ja niin kuin noissa palkeissa nyt näkyy, niin toi niin kuin avaruuspuoli, Starlink-puoli ja myöskin toi niin kuin AI-applikaatio, eli tarkoittaa Grokkia käytännössä, niin on aika pieniä, etenkin katsoo ensi vuoden viimeisen kvartaalin liikevaihdon run rateen. Ja toi on itse asiassa vielä todella kannattavaa toi liikevaihto tällä hetkellä. Eli tuossa viime viikon tulospuhelussa SpaceXn talousjohtaja sanoi, että nämä viimeisimmät diilit, mitä ne on tehnyt sen AI-laskentakapasiteetin vuokraamisesta, niin ne maksaa ne kalliit investoinnit takaisin alle vuodessa. Kun se AI-karhujen narratiivi on ollut se, että nämä ei ole kannattavia nämä investoinnit, niin SpaceXn CFO sanoo, että nämä viimeisimmät diilit, mitkä on tehty, missä on nimet alla, niin ne maksaa itsensä sen koko datakeskuksen takaisin alle vuodessa. Eli tällä hetkellä tilanne on nimenomaan se, mitä osittain niin kuin tuossa keväällä ja alkuvuodesta ennustin, että laskentatehosta tulee olemaan niin iso pula, että niiden hinnat nousee niin paljon, että siitä maksetaan suoraan sanottuna ylihintaa. Ja sehän on ylihintaa, että jos investoinnin takaisinmaksu on alle vuosi, niin se on vähän niin kuin ylihintaa, mutta tämä on se tilanne tällä hetkellä, että siitä on niin iso pula, että siitä maksetaan tai isotkin yritykset on valmiita tekemään tuommoisia diilejä. Ja nyt on kyse kuitenkin niin kuin Googlen kokoista firmoista, mitkä vuokraa sitä tilaa tuolta SpaceXltä, koska vaikka ne itse rakentaa, niin ne ei pysty rakentamaan tarpeeksi nopeasti, ottaen huomioon se, että kuinka paljon sitä kysyntää on. Ja ne on valmiita maksamaan tällä hetkellä tuommoisia hintoja. Ne ei välttämättä, tai ei olekaan pysyvä taso varmasti, mutta se voi kestää yllättävänkin pitkään riippuen siitä, että kuinka kauan tuosta laskentatehosta on niin paljon enemmän kysyntää kuin sitä tarjontaa on. Niin okei, että siellä tulospuhelussa oli siis jotain muutakin kuin pelkästään tavallaan SpaceX-pöhinää. Että jos haluaa tavallaan siihen tutustua siihen tulospuheluun, niin kannattaa käydä kuuntelemaan tuolta Nordnetin appin kautta. Eli pistät hakukenttää sinne SpaceX ja sitten sieltä löydyt Quarterin tällainen palvelu, mistä pystyt kuuntelemaan ihan tämän saman tulospuhelun, minkä Jukkakin ilmeisesti kuulee. Ja kannattaa kuunnella ylipäätänsäkin niiden omistamiensa yhtiöiden tai kiinnostavien yhtiöiden tulospuheluita, koska sieltä löytyy tosi mielenkiintoisia tiedon jyväsiä, mitkä ei välttämättä nouse kovinkaan laajasti vaikka tuolla mediassa tai edes X:ssä,
niiden kuunteleminen kyllä avaa tosi paljon noiden yhtiöiden liiketoimintaa. No mutta okei, SpaceX tekee selkeästi liikevaihtoa ja ilmeisesti aika kasvavissakin määrin, jos nämä ennusteet osuu millään tapaa lankulle, mutta ehkä se tulos on kumminkin se, mikä niin kuin sijoittajaa kiinnostaa, niin jääkö tällaisista liikevaihdoista mitään sinne ihan viimeiselle riville? Joo, itse asiassa tähän mennessään SpaceX on ollut tappiollinen firma, vaikka se Starlink on ollut voitollinen, mutta se olisi kääntymässä tässä vielä niin kuin tällä vuosipuoliskolla, mitä nyt eletään, ja tämän vuoden tulos kokonaisuutenakin kääntyisi plussalle analyytikoiden konsensusennustuksen mukaisesti. Ja näissä on tapahtunut aika iso muutos, eli silloin kun SpaceX tuli listoille, niin ennustettiin vielä tappiollista tulosta tälle vuodelle, ja paljon pienempää tulosta myös tuolle ensi vuodelle. Eli nyt niin kuin tämän tulospuhelun myötä noi tulosennusteet on pompannut ihan niin kuin uudelle tasolle ja nimenomaan sen takia, että mitä siellä tulospuhelussa sanottiin, niin saatiin paljon niin kuin lisäinformaatiota ja analytikot sai paljon lisätietoa siihen, että kuinka mallintaa tuota yhtiötä, kun mennään tästä eteenpäin. Ja edelleenkin, etenkin kun vertaa tuohon niin kuin semianalyysisin arvioon siitä liikevaihdon tasosta ensi vuoden lopussa, niin nähdään, että toihan on ihan eri tasolla toi analyytikoiden konsensus. Eli jos katsoo vaikka jotain ensi vuoden liikevaihtoa, niin se on tällä hetkellä alle 100 miljardia se analyytikoiden konsensus ja seuraavalle vuodelle, eli vuodelle 2028, niin 155 miljardia. Niin pallokenttä on aika erilainen kuin se, mihin semianalyysi näkee, että on mahdollisuuksia. Ja vaikka semianalyysi olisi pikkasen optimistinen, niin kuitenkin tuossa on aika paljon potentiaalisesti nousuvaraa, jos niitä asioita tapahtuu, mitä siellä talousjohtaja ja operatiivinen johtaja ja Musk sitten kertoi. Eli käytännössä itse asiassa, jos katsoo tuonne vuoteen 2028, niin toi arvostus ei näytä kovinkaan pahalta. Eli tällä kurssitasollakin, jolle nyt viimeisen parin päivän vahvan nousun jälkeen ollaan tultu, eli tuohon melkein $140, niin toi vuoden 2028 tulosennusteella laskettu PE on 27. Eli jos silloin, kun SpaceX tuli listoille ja mun mielestä kun luin mediasta, niin puhuttiin niin kuin pilvilinnoista ja niin kuin ruusista odotuksista, jotka saattaa toteutua joskus 20-30-luvulla. Nythän tämä näyttää siltä, että toi on melkein halvan näköinen suhteessa tohon kasvuun, mitä jo nämä analytikkoennusteetkin ennustaa. Ja nyt jos mentäisiin niin kuin yli näistä ennusteista, mikä on mahdollista, niin toihan olisi ihan täys ostolappu tällä hetkellä. Tämä on aika mielenkiintoinen yhtiö tällä hetkellä kyllä. Siinä mielessä, että mä itsekin ajattelin, kun luin enemmän niitä niin kuin mediajuttuja ja en ollut katsonut niin kuin tarkasti näitä lukuja. Toki nyt saatiin paljon lisätietoa niiden aikaisempien lukujen päälle ja ehkä tästä niin kuin kasvuvauhdista ja uutta informaatiota, niin mä oon aika innoissani tästä tällä hetkellä itse asiassa. Että tämä voi olla ihan hyvä sijoituskeissi tällä tasolla. Toki toi markkina-arvo hieman hirvittää, että 1,8 biljoonaa. Se on aika paljon ja se myös rajaa sitä upsidea siinä, että tämä ei ole mikään kymmenkertaistuja. Että niin kuin se tuplaantuminenkin varmaan vie aikaa tässä. Että AI-yhtiöistä varmaan löytyy helpompia bettejä, jos haluaa 100% tuottoja. Mutta sitten taas, jos 50% tuottoon on tyytyväinen, niin siihen tästä voi löytyä mahdollisuuksia, jos toi liiketoiminta lähtee operatiivisesti rullaamaan nyt niin, kun tuossa viime viikon tulospuhelussa annettiin ymmärtää, niin siihen on kyllä mahdollisuuksia. Et mielenkiintoinen yhtiö siinä mielessä, ja oikeastaan tuossa tuli mieleen se, että kun joku multa kyseli, tai parikin ihmistä on kysellyt, että minkä takia mä en puhunut Teslasta pitkään aikaa, että eikö mä oon ihan niin kuin Tesla-bulli, niin tällä hetkellä, ja mä tykkään puhua niistä yhtiöistä, missä mä näen sillä hetkellä potentiaalia ja puhun niin kuin niistä positiiviseen sävyyn. Ja syy, minkä takia mä en ole puhunut vähän aikaa Teslasta, on se, että mä en ole nähnyt nyt niin kuin viime aikoina ja lyhyellä aikavälillä Teslassa mitään niin kuin kovin positiivisia paikkoja. Et Teslan osakehan on tullut nyt alaspäin ja siellä ei nyt operatiivisesti välttämättä ole sellaisia katalyyttejä, kunnes toi niin kuin Optimus-robotista saadaan jotain niin kuin uutta tietoa ja siellähän rakennetaan justiinsa noita tuotantolinjoista varten, mutta vielä ei ole saatu mitään niin kuin varsinaista sieltä. Ja se ehkä niin kuin on vaikuttanut nyt jonkun aikaa siltä, että se Tesla on pikkasen jotenkin jämähtänyt paikalleen. Et sen takia niin kuin itse, jos näistä Muskin firmoista pitää päättää, niin vaihan kyllä niin kuin kohteeni niin kuin toistaiseksi SpaceXään, koska tässä on mun mielestä niin kuin 12 kuukauden ja 24 kuukauden horisontilla selkeästi enemmän pelipaikkoja kuin sitten Teslan puolella.
Oli Elon Muskista mitä mieltä tahansa, niin hurja sälli se on, kun se noita top 10 markkina-arvofirmoja tonne tehtaalle koko ajan uusia. Et silloinkin, kun SpaceX tuli pörssiin, niin oliko se jollain semmoisella valuaatiotyyliin, että päästiin sinne top 5 firmojen sekaan. Ja nyt sitten, kun halutaan päästä kumminkin ihan uskomattomiin liikevaihtoennusteisiin, niin varmaan siihenkin tarvitaan aikamoinen määrä rahaa. Niin mistä sitä rahaa niin kuin riittää, että jos IPOon laitettiin jo niin paljon rahaa ja nyt sitten pitäisi ilmeisesti vielä satoja miljardeja nyhtää jostain, niin mistä se raha tulee? Joo, eli tosiaankin kun se kasvu tulee nimenomaan ja pääosin tuosta laskentatehon kasvusta ja datakeskusten määrän lisääntymisestä tuolla SpaceX:llä, niin se vaatii satojen miljardien investoinnit. Okei, hyvä kysymys, mistä se raha tulee. Tuossa IPOssahan kerättiin 75 miljardia uutta pääomaa, sen lisäksi otettiin 25 miljardia muistaakseni velkaa, eli siellä on käytännössä kassassa 100 miljardia tällä hetkellä pyöreästi. Eli siellä on niin kuin ihan hyvä niin kuin alkupufferi, mutta totta kai vaaditaan niin kuin lisää, jotta noin niin kuin ennusteet, mitä yhtiö itsekin antoi, pystyy niin kuin toteutumaan. Ja tällä hetkellä ollaan nähty, että markkinoilta kyllä löytyy aika hyvin rahaa rahoittamaan noita datakeskusprojekteja, tai vaikka näitä malliyhtiöitä, että Anthropickin on kerännyt sitä yli 100 miljardin rahoituskierroksia tuossa tämän vuoden aikana. Ja rahaa kyllä löytyy ja nythän viime viikolla myös Nvidia kertoi siitä, että he on niin kuin lähtenyt monen tunnetun suuren rahoitustoimijan kanssa niin kuin helpottamaan näille yhtiöille tätä rahan keräämistä ja pikkuhiljaa aletaan ehkä siirtymään tuosta SpaceXista sinne neocloudien puolelle kanssa, koska tämä liittyy sinne tosi vahvasti kanssa. Että ehkä niin tuossa voisi niin positioida tuon SpaceXn nyt pikkasen sinne niin näiden hyperscalereiden taakse, koska se on vähän erilainen yhtiö ja se on uudempi yhtiö ja se lähtee periaatteessa nollista siellä datakeskuspuolella, kun millä hyperscalereillä on ollut jo sitä datakeskusliiketoimintaa ja myös sitä laskentatehoa siellä aika paljon, mutta se tulee aika kovaa siellä niin kuin perässä ja varmaan ehkä saavuttaa sen niin kuin hyperscaler-statuksen tuossa piakkoin, jos niin kuin pääsee tuohon kasvuun, mitä yhtiö itse ennakoi. Mutta nimenomaan tuo rahoituksen saatavuus niin neocloudeille kuin tuolle SpaceXlle on tosi tärkeä tässä kohtaa. Ja nämä kaikista suuremmat niin kuin toimijat nyt niin kuin Nvidia on tuonut samaan pöytään. Tuossa on aika hauska kuva mun mielestä CNBCiltä, missä suurimmat kilpailijat ja toimitusjohtajat istuu siinä pyöreän pöydän ympärillä. Että nämä kaverit ei välttämättä hirveän usein niin kuin tapaa, etenkään tälleen niin kuin yhteistyön merkeissä. Että siellä on Goldman Sachsin toimitusjohtaja ja BlackRockilta ja Blackstoneilta ja Brookfieldilta ja Apollolta ja KKRltä kavereita, eli ihan maailman suurimpien näiden finanssi-instituutioiden toimitusjohtajat, ja tässä rakennetaan jonkunlaista tämmöistä niin kuin, mallia, jossa niin kuin lähdetään rahoittamaan näitä datakeskusinvestointeja enemmän tämmöisenä niin kuin infrastruktuurisijoituksena. Eli sitä voi vertaa ehkä enemmänkin siihen, että kun ollaan tehty aikaisemmin vaikka tämmöisiä aurinkopuisto- tai tuulipuistosijoituksia, mihin puulataan varoja sijoittajilta, niin yritetään nyt näistä ikään kuin datakeskuksista ja myös sitä laskentatehosta, eli ihan näistä ikään kuin tietokoneista, mitä ei ole aikaisemmin ehkä ajateltu niin kuin infrastruktuurisijoituksena, niin yritetään puulata varoja sitten näihin. Ja tämä mahdollistaa sitten ehkä halvemmat luotot ja halvemman rahoituksen niin SpaceXlle kuin neocloudeille ja ikään kuin tuo jonkunlaisen niin kuin backstopin sinne, että sitä rahoitusta ylipäätänsä on saatavilla. Ja Nvidia tosiaankin on niin kuin jonkunlaisena takaajana ainakin joissain näissä projekteissa, joihin itse päättää lähteä. Ja sitä kautta myös on niin kuin mahdollistamassa sitä edullisempaa ja ylipäätänsä sitä, että rahoitusta on mahdollista saada. Itse dikkaan siitä, mihin tämä on koko ajan menossa. Vauhti kasvaa koko ajan, tulee lisää vaarallisia tilanteita, lähdetään ylöspäin. Vähän niin kuin silloin 21, kun oli halpaa rahaa, niin nyt alkaa kuulostaa vähän siltä. Sitten alkaa kuulostaa samaan aikaan myös vähän sillain IT-kuplalta siinä mielessä, että joo, laitetaan hirveät 500 miljardia infrasijoituksia ja nyt tehdään vaan niin kuin kaikille kaikkea. Mutta mä kuuntelin myös tuon BlackRockin toimitusjohtajan kommentteja tuossa myöhemmin CNBCiltä, ja hän sanoi, että seuraavien vuosien aikana pitää tuhansia miljardeja investoida. Tämä on vaan tämmöinen alkusumma, tämä 500 miljardia. Just tätä mä tarkoitan. Vauhti kasvaa ja mä dikkaan siitä, mutta tässä on hyvä myös huomioida se, että ennen kuin joku rupeaa huutaa siitä IT-kuplasta 2000-luvun vaihteessa, niin tämä on siinä mielessä eri tilanne, että
se kysyntä on ihan eri tasolla kuin mitä silloin. Silloinhan ruvettiin vaan tekemään sitä, että laitettiin kaapelia maan alle ja toivottiin, että niitä ruvetaan käyttämään, mutta kun tällä hetkellä kyse on nimenomaan siitä, että se kysyntä on ihan valtavaa ja se on oikeastaan se pullonkaula, että meillä ei ole tarpeeksi sitä infraa, mitä oikeasti tarvittaisiin tällä hetkellä. Juuri näin. Ja tästä voidaan siirtyä tosiaankin noihin neocloudeihin, eli ne on ylipäätänsä, jos tuota termiä avaa, niin näitä erilaisia datakeskustoimijoita, ne on pienempiä toimijoita, ja se saattaa olla pikkasen erilainen sitten ikään kuin se stacki, mitä ne tarjoaa suhteessa noihin kaikista suurimpiin toimijoihin, että kun siellä on semmoinen niin kuin täystarjonta, eli siellä on niin kuin siitä raudasta lähtien ohjelmistoja ja kaikkia muita palveluita siihen päälle. Ja nämä yksinkertaisimmat datakeskustarjoajat saattaa tarjota pelkkää sitä rautaa käytännössä. Eli siellä on niin kuin datakeskukset rakennettuna ja siellä saa vuokrata sitten sen oman koneen ja sitten siellä saa operoida miten haluaa. Mutta sitten löytyy myös niin kuin edistyneempiä ratkaisuja, joissa on sitä softaa mukana ja ikään kuin nämä datakeskustoimijat sitten niin kuin hallinnoi sitä ja pyörittää sitä koko datakeskusta, että siitä mennään niin kuin erilaisilla stepeillä periaatteessa niin kuin raudasta tämmöiseen niin kuin alustaan ja sitten ehkä niin kuin korkeimmillaan tämmöiseen niin kuin token-palveluun, että maksat periaatteessa sitä niin kuin tokeneista, mitä sieltä tuotetaan. Mutta hyvin erilaisia malleja eri toimijoilla. Näitä neocloudeja tosiaankin on yli 100 kappaletta, eli osa on tosi pieniä, pääosa ei ole listattuja, mutta ehkä nämä tunnetuimmat listatut neocloudit on nimenomaan CoreWeave, Nebius ja Iren. Ja Ireninkin on ollut todella suosittu, että ainakin niin kuin sijoituspiireissä, jos Xää seuraa, niin musta tuntuu, että siitä kaikista eniten kirjoitetaan. Nebius on varmaan toisiksi eniten niin kuin suosittu yksityissijoittajien piireissä ja CoreWeave vähän yllättäen. Se on ehkä niin kuin se isoin kuitenkin tällä hetkellä noista ja se, joka on ollut ekana liikenteestä, niin siitä vähiten kuulee. Ja niin kuin se on ehkä kuitenkin ollut mun oma suosikki tässä pelissä, koska se on pikkasen varmemman oloinen niin kuin vaihtoehto kuin nämä kaksi muuta vaihtoehtoa. Ja näissä on hyvä huomata se, että kaikki niin kuin on periaatteessa tulevaisuuden varassa. Ja tässä on vähän huono katsoa taaksepäin, katsotaan kohta vähän taaksepäinkin, mutta kysymys on vaan se, että miten se niin kuin bisneksen eksekuutio ja tulevaisuus tulee sitten menemään ja se määrää sen, että onko nuo osakkeet hyvin vähäarvoisia tai hyvin arvokkaita. Mutta tässä näkee tosiaankin noita tulevien vuosien ennusteita. Eli tässä on liikevaihtoa ja siitä, että minne se on kasvamassa. Selkeästi näkee, että CoreWeave on ihan omassa luokassa tuon liikevaihdon tasolla ja Iren on sitten kaikista pienin. Jos miettii skaalaa näissä yhtiöissä, niin CoreWeave ja Nebius on pyöreästi tuommoisia 50 miljardin markkina-arvon firmoja. Iren on siinä pyöreästi 15, eli selkeästi pienempi. Ja kun sanon, että ei katsota taaksepäin, niin katsotaan kuitenkin viime tilikautta, niin tiedetään pikkasen niin kuin, lähtötilanteita näihin kuitenkin. Nähdään, että CoreWeave on oikeastaan ainoa, millä on merkittävää tämmöistä miljardiluokan operatiivista kassavirtaa vielä tuosta omasta toiminnasta. Mutta samaan aikaan toki heillä on niin kuin iso investointi, niin kuin buumi siellä jo käynnissä. Eli samaan aikaan, kun operatiivista kassavirtaa tehdään 3 miljardia, niin investointiin yli 10 miljardia. Ja se tietysti tarkoittaa sitä, että vapaa kassavirta on vahvasti pakkasen puolella ja näillä kaikilla yhtiöillä tulee olemaan oikeastaan tosi pitkään, koska nähdään, että tämä niin kuin investointibuumi jatkuu tosi pitkälle ja nämä tulee tekemään niin kuin miinusmerkkistä vapaata kassavirtaa tosi pitkään. Et käytännössä tuloksetkin kääntyy tuossa vasta 28-29 plussalle ja vapaa kassavirta jatkuu silloinkin vielä negatiivisena. Et näissä on niinku tosi paljon myös niinku riskejä koko tämän AI-boomin kannalta, että nämä on niinku ehkä herkimmin siinä riskisegmentissä, jos jotain niin kuin kysynnän heilahduksia tulee tuossa niin kuin tekoälykysynnän suhteen. Mutta toisaalta, jos toi niin kuin pullonkaula laskentatehossa jatkuu, niin nämä on ihan hyvässä asemassa hyötymään sitä, koska nämä on kuitenkin niin kuin ehkä isoimpia toimijoita, nämä listatut neocloudit tuossa niin kuin segmentissä ja ne pystyy varmaan tekemään hyviä diilejä hyviin hintoihin nyt sitten jatkossa, kun mennään tästä eteenpäin. No nämä kun on pieniä firmoja, niin miten nämä nyt sitten vertautuu niihin hyperscalereihin? Joo, jos verrataan tosiaankin niihin ja mietitään vaikka sitä niin kuin investointitahtia
suhteessa liikevaihtoon, niin näähän on hyvin erilaisia eläimiä. Eli tosiaankin niin kuin siinä mielessä todella riskisiä, että jos katsoo, että kuinka paljon nuo yhtiöt investoi suhteessa omaan liikevaihtoonsa, niin noin niin kuin 100%. Eli tällä hetkellä ollaan rakentamassa semmoista bisnestä, mitä ei oikeastaan vielä ole, ja kaikki niin kuin on sen oman eksekuution varassa ja sen varassa, että mitkä on sitten periaatteessa ne bisneksen pyörittämisen kustannukset ja minkälaisia diilejä saadaan tehtyä asiakkaiden kanssa. Ja koska näitä kaikkia niin kuin tietoja julkaistu, niin näistä on tosi vaikea tietää, että kuka se on se joka tulee menestymään parhaiten. Et yhden datapisteen tästä voi katsoa vaikka, jos katsoo käyttökatemarginaalia, niin vaikka tuo CoreWeave ja Iron on kuitenkin niin kuin ihan niin kuin tuolla hyperscalerin tasolla tuossa käyttökatemarginaalissa. Nebius, siellä on itse viime vuodelta toi negatiivinen toi käyttökatemarginaali, mutta se johtuu ehkä enemmän tuosta niin kuin bisneksen niin kuin tämänhetkisestä tasosta. Katsoo tulevaisuuteen, niin se pomppaa tuonne suurin piirtein samalle tasolle kuin noilla muilla. Eli periaatteessa niin kuin bruttomarginaalitasolla, käyttökatemarginaalitasolla noi vaikuttaa tällä hetkellä ihan hyviltä liiketoiminnolta, mutta vaativat vaan isoa skaalaa, jotta voivat olla sitten myös siellä viimeisellä rivillä voitollisia bisneksiä. Ja tuohon on pakko todeta se, että koska nämä vaatii tosiaankin sitä isompaa skaalaa nämä liiketoiminnat, että ne voi olla voitollisia, niin se lisää riskejä siitä, että voiko nämä kaikki kasvaa, saada rahoitusta, rakentaa onnistuneesti niitä datakeskuksia, koska siihen tarvitaan sitten niin kuin maa-alueita, lupia, sähköä, myös allokaatioita ihan näistä niin kuin GPU-laitteistoista. Ja sitten periaatteessa vielä se, että koska nämä on suhteellisen tuoreita yhtiöitä tai ainakin tuoreita niin kuin tässä bisneksessä, niin myös sitten niiden pitää onnistua siinä niin kuin omassa liiketoiminnassaan ja eksekuutiossa. Eli hyvin niin kuin riskisiä siitä näkökulmasta, koska myös johtuen siitä, että se pääomavaade on niin suuri, niin nämä on joutunut usein tekemään sopimuksia aika pitkälle tulevaisuuteen. Ja ainakin tähän mennessä niitä on nyt lukittu ja nojaan tässä tämän semianalyysisin tietoihin siitä, että minkälaisia diilejä nämä on nyt tehnyt, kun nämä on tehnyt usein monen vuoden diilejä, jotta ne voi saada rahoituksen näitä laitteistoja vastaan, niin ne tarvii olemassa olevat monen vuoden diilit, jossa ne näyttää, että nämä rahat on tulossa. Että sen takia nämä lainat näitä laitteistoja varten kannattaa meille antaa. Niin näiden neocloudien tämmöinen keskimääräinen 5 vuoden diilin arvo per gigawatti on 12 miljardia. Ja tämä nyt sitten vertautuu vaikka tuohon SpaceXään ja siihen, mihin viittasin tuossa aikaisemmin, että kun SpaceX pystyy tekemään aivan äärettömän hyviä diilejä tällä hetkellä, kun laskentateosta on niin iso pulaa, niin SpaceXin ja Googlen diilin arvioidaan olevan 48 miljardia per gigawatti. Eli periaatteessa sama gigawatti, niin nämä neocloudit pystyy velottamaan sitä 12 miljardia, SpaceX 48 miljardia. Ja sitten kun ottaa kustannukset pois, niin se kateero on vielä paljon suurempi luonnollisestikin. Ja tällä hetkellä, jos on Nvidian Blackwell-laitteistoja, eli Blackwell Ultra B300 vuokraisi käytännössä markkinahintaan on demand, niin 29 miljardia olisi periaatteessa hintalappu tällä hetkellä sille. Eli siitäkin näkee, että nyt ne pitkät sopimukset, mitä nämä neocloudit on tehnyt, niin on tällä hetkellä aika paljon sitä markkinahintaa alhaisempia. Sehän ei haittaa, siis ne on varmasti niin kuin kannattavia diilejä ollut tuollakin tasolla, kun ne on tehty, mutta vaan kuvaa sitä, että ne ei tällä hetkellä saa sitä markkinahintaa. Toisaalta se on myös niin kuin hyvä sitä kautta, että varmasti nyt nämä uudet diilit, mitä nämä tulee allekirjoittamaan, niin ne on korkeampaan hintaan kuin nuo aiemmat diilit, mitä ollaan tehty. Et siinä on tietysti se hyvä puoli, että laskentatehon hinta on tällä hetkellä nousussa. Ja mikäli joillain näistä on sitten lyhyempiä sopimuksia, niin niiden loppuessa ne varmasti sitten taas niin kuin, periaatteessa voi upgradea korkeampaan hintaan siltikin, vaikka se on se sama laitteisto, mikä edelleenkin sillä rullaa. Eli periaatteessa kate paranee merkittävästi. Aivan. Tässä alkaa pikkuhiljaa nyt mullekin aueta. Mä en ole siis hirveästi vielä tutustunut. Mä oon vaan ihmettänyt, että mikä tämä pöhinä vaikka Irenin ympärillä on. Mä en ole tutustunut siihen, mutta nyt tämä alkaa tavallaan valjeta mullekin, että minkä takia se on sijoituskeissinä tosi, sanotaan, että houkutteleva. Mutta samaan aikaan tietysti, koska se on pieni toimija ja tässäkin käytiin jo vähän näitä, niin mitkä ne kaikki niin kuin tavallaan uhat ja mahdollisuudet tässä näiden tämmöisten pienempien neocloudien kohdalla on? Jes, ota mahdollisuuksista. Eli mahdollisuus on tosiaankin se, että toi laskentatehon kysyntä
kasvaa aivan äärimmäisen kovaa. Siitä puhuttiin silloin viime viikon jaksossa, siihen ollaan viitattu tämän päivän jaksossa kanssa, mutta se on todella erittäin vahvaa se kysyntä tällä hetkellä ja periaatteessa se, että jos on näinkin aikaisessa mukana tässä, kun nämä yhtiöt, niin on kuitenkin semihyvin positioitunut tuohon niin kuin kilpailuun suhteessa semmoisia toimijoita vastaan, jotka nyt vasta lähtisi tuohon leikkiin mukaan. Ja sekin auttaa näillä yhtiöillä etenkin, että nämä on kuitenkin pörssilistattuja yhtiöitä ja sitä kautta ne rahoituksen saamisen mahdollisuudet on huomattavasti niin kuin monimuotoisempia kuin niillä yhtiöillä vaikka, jotka on yksityisiä. Et osa näistä yhtiöistä on esimerkiksi laskenut liikkeelle lisää osakkeita. Okei, se dilutoi osakkeen omistajia, mutta on yksi tapa myös kerätä rahoitusta, etenkin jos se osakekurssi ja arvostus on niin kuin houkuttelevalla tasolla sen yrityksen näkökulmasta laskea lisää liikkeelle osakkeita. No, monella näistä yhtiöistähän on myös niin kuin aikaisempaa liiketoimintaa tai ne on ollut ajoissa liikkeellä sillä tavalla, että ne on pystynyt varmistamaan sen sähkön saatavuutta, mikä on yksi näistä pullonkauloista, mutta etenkin Iren yllättäen itse asiassa näistä kaikista 3 yhtiöistä se pieni, niin vaikuttaa siltä, että sillä on eniten sitä sähkökapasiteettia tähän mennessä varmistettuna. Toki nämä kaikki yhtiöt tekee paljon duunia koko ajan sen eteen, että ne saa lisäkapasiteettia varmistettua, koska se mahdollistaa sen niin kuin tulevaisuuden kasvun. Ja se on toisaalta myös yksi riskikin, että mikäli nämä pienemmät toimijat ei nyt onnistu saamaan sitä, koska ne kilpailee kuitenkin osittain kaikista suurimpia yhtiöitä vastaan. Siellä on Amazonin, Microsoftit ja muut, jotka etsii kanssa sitä niin kuin sähkökapasiteettia. Siinä on yksi hyvä huomio, että vaikka Irenilla tuntuu olevan niin kuin aika pitkä niin kuin runwaysta kohden, että ne saa edes käytettyä kaiken sen, onko se 5 gigawattia, mitä Irenilla on periaatteessa olemassa olevaa kapasiteettia tai valmisteilla olevaa kapasiteettia, mutta sitten näille 2 muulla yhtiöillä ei välttämättä sitten ole ihan vielä niin kuin pitkän tähtäimen suunnitelmien näkökulmasta tarpeeksi kapasiteettia. Sekä hyvää että huonoa tuossa. Ja yksi hyvä asia on sitten vielä toi niin kuin sopimuskannat, mitkä nämä yritykset on tehnyt monesti näiden hyperskaalaajien kanssa. Eli myös niin kuin Microsoftit ja muut yhtiöt on tehnyt isoja soppareita näiden kanssa, koska ne tarvii vaan niin paljon sitä kapasiteettia. Ja samaan aikaan nämä hyperskaalaajat pystyy osittain sitä omaa taseriskiä siirtämään näiden pienempien yhtiöiden taseeseen, kun ne itse joudu tekemään kaikkia niitä investointeja, vaan ne tekee vaan sopimuksia siitä, että ne tulee ostamaan sitä kapasiteettia näiltä yhtiöiltä. Mutta se on niin kuin ihan hyvä puoli näille yhtiöille kuitenkin, että kun siitä laskentatehosta on pulaa, niin kauan näillä menee hyvin ja nyt kun ne on saanut noin pitkätkin backlogit rakennettua, niin noiden täyttämiseenkin menee jo aika pitkä. Eli se liikevaihdon kasvu vaikuttaa varmalta, kun vaan se eksekuutio toimii ja ne saa sitä omaa kapasiteettiaan sitten linjoille ja käyttöön. No mahdollisuuksia on ainakin paljon, jos osaa tavallaan ajatella boksin ulkopuolelta, mutta miten ne riskipuolet sitten? No samaan tapaan, kun on hyvä, että näillä yhtiöillä on nämä hyperskaalaajat asiakkaana, niin se on myös riski siitä näkökulmasta, että ne on tosi isoja asiakkaita niille. Eli se asiakaskeskittymä on aika suuri ja sitä kautta tämmöisten isojen asiakkaiden poistuminen tilanteessa, jossa ne saisi itse rakennettua tarpeeksi kapasiteettia, tekee ison riskin tolle bisnekselle. Toki, jos siellä on pitkäaikaisia sopimuksia, niin ne pitää niin kuin täyttää ja ostaa se kapasiteetti, mikä on luvattu ostaa, mutta pidemmällä tähtäimellä ainakin se voi olla sitä riski. Sitten tietty näiden yksittäisten asiakkaiden riski ihan suoraan vastapuoliriskinä. Microsoft nyt ei mene konkkaan, mutta OpenAI periaatteessa voisi mennä, kun se on vielä tappioita tekevä yhtiö. Itse en usko, että nämä malliyhtiöt konkurssiin, mutta periaatteessa, kun se riski on olemassa, niin etenkin niin OpenAI ja Anthropicin kohdalla se on sitten paljon suurempi kuin vaikka näillä hyperskaalaajilla. Se on riski, mikä pitää tiedostaa. GPUiden tekninen vanheneminen, nämä on näitä perusriskejä, mitä tähän niin kuin tekoälyteemaan aina listataan, mutta tämä on niin kuin kaksipiippuinen asia, että kuinka suuri riski toi on. Että tällä hetkellähän nähdään, että jopa ne 6 vuotta vanhat A100-chipit, niin niiden vuokrahinnat nousee tällä hetkellä ja ne on edelleen käytössä. Kun taas tekoälykarhut puhuu, että nämä kestää 3 vuotta, 4 vuotta ja sen jälkeen nämä on käyttökelvottomia. Niin data ei ainakaan tue tällä hetkellä teesiä tuosta GPUiden vanhenemisesta.
Että vielä kun se A100 Ampere-chippi, niin se on vielä niin kuin ennen tätä varsinaista tekoälyaikaa. Että ne ei ollut näitä varsinaisia niin kuin tekoälymahdollistaneita chippejä, jotka oli sitten Hopper-sukupolvea tuolla NVIDIalla, niin se ei ainakaan se argumentti ole ihan supervahva, että se GPU-teknologian kehittyminen niin kuin, laskisi näiden chippien arvoja kovinkaan nopeasti. Tällä hetkellä se ei ole ainakaan toteutunut. No sitten semmoinen riski, mistä mä oon tosi samaa mieltä, on tämä negatiivinen vapaakassavirta ja sen jatkuminen todella pitkään. Et itse asiassa tällä hetkellä niin kuin se investointibuumi näissä on niin vahva, että se vaan niin kuin jyrkkenee se vapaan kassavirran negatiivisuus tässä seuraavat vuodet. Ja se on kyllä niin kuin riski, että noin pitkään, tai oikeastaan tämä seuraava 5 vuoden periodi, jos katsoo noita analyytikoiden ennusteita, niin on negatiivisen vapaan kassavirran puolella tosi vahvasti. Ja se on yleensä aina niin kuin iso varoitussignaali yrityksillä, jos kassasta lähtee merkittävästi enemmän rahaa kuin sinne tulee. Et se on niin kuin iso riski näissä kaikissa neocloudeissa. No sitten toi NVIDIAn tämmöinen kehärahoitus, eli se, että NVIDIA rahoittaa näitä omia asiakkaitaan, se on ongelma siinä tapauksessa, jos näillä rahoituksella tehdyt investoinnit ei ole voitollisia, ei ole kannattavia, niin se on riski siinä vaiheessa. Mutta niin kauan kuin ne on kannattavia, kuten ne tällä hetkellä käytännössä on, niin silloinhan tuossa ei ole mitään ongelmaa. Mutta jos kävisi niin, että laskentatehosta tulisikin ylitarjontaa jossain vaiheessa tulevina vuosina, niin silloin se olisi iso riski, koska se tarkoittaa sitä, että näiden GPU-vuokrien hinnat laskisi selkeästi, ainakin spottihinta. Toki nyt jos sulla on niin kuin pitkän aikavälin sopimuksia, niin sulla on se sama hinta sitten vaikka 5 vuotta. Mutta spottihinnat laskisi ja toki se vaikuttaisi näihin yrityksiin niin kuin selkeästi ainakin siihen niin kuin tulevaisuuteen. Mutta tällä hetkellä nyt ei ole semmoista tilannetta näkyvissä, että sitä laskentatehoa olisi liikaa. Ja sen takia kaikki nämä yritykset investoi tällä hetkellä niin kovaa, koska kukaan ei näe sellaista tilannetta lähitulevaisuudessa, että laskentatehosta olisi niin kuin ylitarjontaa. Ja ehkä vielä viimeisenä pointtina noista riskeistä, niin sitten nämä yhtiökohtaiset riskit, nämä on kaikki vähän erityyppisiä firmoja. Vaikka Nebius, niin sen juurethan on tuossa Yandex-yhtiössä, joka oli ikään kuin tämmöinen Venäjän Google tai tämmöinen monitoimiyhtiö. Toki nyt kun toi Venäjän hyökkäystä alkoi, niin kaikki Venäjän liiketoiminnot myytiin ja se on listattu tai se on rekisteröity Hollantiin toi yhtiö, mutta siellä on edelleenkin venäläinen pääomistaja, jolla on aika iso omistusosuus tuossa yhtiössä ja pystyy sitten vaikuttamaan päätöksentekoon. Et ehkä niin kuin jonkunlainen governance-riski ehkä sen Nebiuksen puolella. Irenin puolella taas se pääliiketoiminta edelleenkin ja mistä liikevaihto tänä päivänä tulee, on tuolla Bitcoin miningissa, Bitcoin louhinnassa ja se vasta tekee transitiota kohti tämmöistä datakeskusliiketoimintaa. Ja CoreWeave on sitten tosiaankin ehkä se niin kuin puhtain yhtiö niin kuin siitä mielestä, että siinä on vähemmän riskejä kuin näillä muilla yhtiöillä siinä mielessä, että se on ollut tässä toiminnassa jo vähän pidempään ja sen ennustetaan saavuttavan voitollinen liiketoiminta ensimmäisenä näistä yhtiöistä vuonna 2028. Eli sitten näistä niin kuin pohdinnoista voi lähteä miettimään sitä, että uskaltaako tämmöiseen liiketoimintaan lähteä sijoittamaan. Moni sijoittaja tuntuu tällä hetkellä olevan tosi kiinnostunut näistä ja käytännössä nämä on niin kuin ison riskin, mutta mahdollisesti myös niin kuin ison tuoton potentiaalisia yhtiöitä, jos ne onnistuu siinä omassa liiketoiminnassaan hyvin, että niin kuin nykyinformaatiolla ja niillä tiedoilla, mitä nämä yhtiöt on julkaissut, kun ne ei ole julkaissut kaikkia tietoja, että ei pääse katsomaan, että minkälaisia ne on ne 5 vuoden sopimukset tai niin kuin, sopimukset ylipäätänsä, mitä sieltä löytyy, niin on vaikea vetää johtopäätöksiä siitä, että mikä näistä yhtiöistä saavuttaa vaikka parhaan kannattavuuden, kun mennään tässä eteenpäin. Koska tosiaankin niin kuin melkein se koko liiketoiminta lähtee vasta nykyhetkestä rakentumaan ja se nähdään sitten niin kuin tuloslaskelmissa vasta tässä tulevina vuosina. Niin sen takia se menee enemmän arvauspeliksi, koska informaatiopuutteita on niin paljon, että se pitää lähteä niin kuin veikkaamaan näistä niin kuin omasta mielestään parasta vaihtoehtoa. Että tuossa on jonkinlaisia johtopäätöksiä, mitä tekoäly tästä niin kuin kolmikosta veti. Ja taisin tuossa aikaisemmin mainita, että oma suosikki näistä on CoreWeave, koska se on vähän niin kuin turvallisimman oloinen näistä. Ja nimenomaan ehkä se oma niin kuin suosikki löytyy sen takia sieltä,
että siinä on mun mielestä vähiten riskejä näistä kolmesta. Ja tällä hetkellä ei ole sijoitusta mihinkään näistä. Et siinä mielessä senkin voi ottaa ehkä jonkunlaisena omana niin kun, mun johtopäätöksenä siitä, että minkä on tehnyt. En poissulje sitä, että sijoitan johonkin näistä, mutta nyt jos verrataan näitä neocloudeja vaikka siihen SpaceXään, niin se SpaceXn AI-laskentaliiketoimintahan vaikuttaa paljon niin kuin voitollisemmalta, kannattavammalta ja sen takia SpaceX sijoituskohteena voisi mennä niin kuin näiden edelle. Ja nimenomaan vielä siitä syystä, että ne tekee tätä samaa liiketoimintaa kuin nämä yhtiöt, mutta tekee sitä vähän paremmin ja kannattavammin ja suuremmassa skaalassa. Ihan hyvä oli käydä tämäkin ala läpi tässä, koska tämähän aika hyvin uppoo sinne infrapuolelle, mutta sitten samaan aikaan, koska nämä on tappiollisia firmoja ja tavallaan isossa mittakaavassa pienehköjä, vaikka nämäkään kolme, mitä tässä nostettiin, niin ne ei edes ole enää varsinaisesti pieniä, vaikkakin pienempiä kuin sitten nämä isot toimijat, niin hyvä käydä tämäkin läpi, koska tässä on siis todella paljon mahdollisuuksia ja onnistuessaan, tämähän on ihan loistava keissi, mutta kun tässä on näitä riskejä ja on paljon jos, niin vaikea sanoa sitten, että esimerkiksi näistä kolmesta, niin mikä olisi nyt sitten paras tai ylipäätään, että onko tämä tämän tyylinen business se, mikä tulee voittamaan sitten, kun mennään pitkässä juoksussa eteenpäin. Mutta yhden mahdollisuuden mä haluaisin vielä lisätä tähän, koska nämä on just pienempiä kuin ne hyperscalaajat, niin näähän on aika otollisia ostokohteita. Eli sitten siinä vaiheessa, jos ja kun ne lähtee tämä business rullaamaan, niin voi hyvin olla, että sitten nämä isommat firmat taas sitten alkaa napsia näitä pois markkinoilta, jos ne onnistuu. Ja sittenhän se totta kai tarkoittaa sitä, että ne on ensinnäkin jo pistänyt se bisneksen rullaan, mikä on saanut kovat tuotot, mutta sen jälkeen sitten vielä jollain preemialla nostetaan pois sitten kokonaan pörssistä. Niin siinä on periaatteessa mahdollisuuksia on isoihinkin tuottoihin, mutta isolla riskillä. Ja sitten loppuu vielä salkut, ja tämä tilanne on nyt sitten viikon takainen, koska mehän jatkettiin jaksojen kuvaamista silloin viime viikolla, jotta saatiin tämäkin viikon jakso tehtyä, joten tämä on periaatteessa viikon vanhaa dataa, mutta näitähän salkkuja voi seurata siellä Nordnet Socialin puolella, eli pistät vaan sinne hakukenttään jommankumman meidän nimen, niin ne löytyy ne salkut sieltä, niin voit sitten sillä semi-reaaliajassa seurata, että mitä siellä salkuissa tapahtuu, mutta mun salkussa ei varsinaisesti tapahdu mitään, ei ole ostoja, ei myyntejä, ei oikeastaan liikahda mihinkään, koska mä nyt istun tässä ja siellä joku taas kommentoidakin siihen, että eikö Tuomaksella ole mitään suunnitelmaa tämän osalta, että kun olisi kiva kuulla myös myynneistä. Ja se on itse asiassa tosi hyvä jakson aihe, että milloin pitää myydä jotakin omistuksia, niin ei mulla ole tarkoitus myydä tätä nyt. Se idea on nimenomaan se, että mä ostan lisää ja odotan, että se nousee ja sen jälkeen vasta myydään. Niin sun lukee tuossa profiilissa, että strategiani on tehdä surkeita tuottoja, niin sitäkö sä yrität tässä niin kuin todistaa? No kun siellä on joku siellä social-puolella niin käynyt kirjoittelemaan, että minkä takia tämä jätkä sitten sijoittaa tähän, että onko hänellä tarkoitus vaan tehdä surkeita tuottoja, niin joo. Se on nimenomaan se idea, että laitetaan mahdollisimman paskoihin sijoituskohteisiin rahaa, jotta tehdään surkeita tuottoja. Ollaan hyvä varoittava esimerkki siitä, että mitä ei pidä tehdä. No ei vain eskaan. Kyllä mä siis totta kai yritän tehdä tuottoja, nämä mun omia rahoja. Itse asiassa ne on molemmat omissa salkuissaan omia rahoja, ei mitään Nordnetin antamia rahoja, vaan omia rahoja, mitä hallinnoidaan. Ja mielellään tietysti tekisi tuottoja. Eihän nyt se nyt ihan no-braineri. Eihän nyt, minkä takia mä haluaisin tehdä surkeat tuottoja. Se on lähinnä itse ironinen kommentti siihen, että koska mun salkku on ollut niin surkea viime aikoina. Ja kyllä, tarkoitus joskus irtautua tästä voitollakin, koska edelleen se teesi siellä taustalla, minkä takia mä alun perin tätä ostin, niin ei ole varsinaisesti muuttunut. Se on totta kai elänyt paljon. Jos joku on strategiaa seurannut, niin siinä on paljon erilaisia käänteitä. Nyt on ollut kesänkin aikana, mutta nykyään ne myy bitcoineja ja ostaa dollareita. Juu, ja sekin on ihan ok mun mielestä. Voidaan sitä käydä joskus tarkemmin läpi. Tämäkin on pitkä jakso jo, mutta mitäs sun salkussa? Siellä nyt ilmeisesti ainakin jotain tuottoja tullut taas viime kerrasta. Joo, täällä on ihan hyvää värähtelyä ylöspäin, eli tällä hetkellä kaikki tuntuu onnistuvan. Se, mitä tuolla salkussa ei enää edes näy, koska se kävi tuossa edellisten jaksojen välissä osto ja myynti, niin SpaceXää ostin. Eli tosiaankin sen jälkeen, kun hyvä osavuosikatsaus tuli sieltä, samaan aikaan siellä tuli toi lockuppi päätty näiltä aikaisemmilta omistajilta, jotka omisti SpaceXää ennen listautumisantia. Eli siellä periaatteessa vapaassa kaupankäynnissä olevien osakkeiden määrä moninkertaistui tuon yhden lockupin seurauksena. Moni odotti, että osake olisi laskenut, koska tulee niin paljon uusia potentiaalisia myyjiä. No koska osake ei siihen laskenut, niin samana päivänä kun tämä oli, niin päätin, että ostan SpaceXää ja pari päivää myöhemmin pääsi myymään sitä 24% tuotolla. Eli sieltä tuli taas niin kuin kivat tuotot.
Ja samaan aikaan moni AI-osake tuossa, nyt pitäisi mennä varmaan niin 2 viikkoa taaksepäin, kun tätä jaksoa katselee, niin nähtiin tuo iso pomppu AI-osakkeissa, myin siihen pomppuun aika paljon ja niitä osakkeita, mitkä sitten teki jonkunlaisen korjausliikkeen edes, niin ostin takaisin. Eli Micron oli salkussa, sitä myytiin ja sitä ostettiin halvemmalla taas takaisin. Ja yksi uusi osto on tuo Mercado Libre, eli ihan mielenkiintoinen business tuolta latinalaisen Amerikan puolelta, missä on uskomaton niin kuin kasvuträkki tuolla bisneksellä. Nyt se on pikkasen aikaa se osakekurssi ollut niin kuin, huonommissa kantimissa, mutta katsotaan, jos sieltäkin löytyisi käänne sieltä osakekurssin puolelta, niin sijoitetaan nyt semmoiseen yhtiöön, mitä yleensä tuolta salkusta ei ole löytynyt. Paitsi, että oliko sulla joskus silloin tuon 21 kuplan aikaan Mercado Libreä salkussa? Joo, meillä oli ja toinen oli, mikä se oli, joku korealainen firma, joku vähän vastaava nettikauppa, monitoimija. Tiedän, mitä tarkoitat, mutta en saa nimiä mieleen. Juuri näin, Joo. Kyllä. Ne oli kovia nimiä silloin, mutta C-Limitedillä ei ole liiketoiminta tainnut kehittyä ihan niin hyvin, mutta jos katsoo Mercado Libren niin kuin käyriä, fundamenttien kehitystä, niin ne menee pelkästään yhteen suuntaan. Eli se voi olla pitkässä juoksussa ihan mielenkiintoinen keissi niin kuin kokonaisuutena. Yksi milestone ylitettiin tässä niin kuin viimeisen jakson kuvaamisen jälkeen, nimittäin 500% tuotto tuolta alusta lähtien. Eli tätä salkkua, kun ollaan nyt seurattu toi 7 vuotta ja 3-4 kuukautta siitä, kun startattiin, niin 500% tuottoa. Ja se näyttää tosiaankin graafilla tältä tällä hetkellä. Ja tämä viimeisen 8 kuukauden graafin muoto on myös silmiä hivelevä tällä hetkellä. Eli mennään aika kovaa ylöspäin. Ja oli pakko katsoa kanssa, että mikä toi on nyt toi koko tämän vähän yli 7 vuoden tämä vuosittainen tuotto. Eli kun sijoittamisessa puhutaan noista vuosittaisista tuotoista, niin puhutaan siitä ikään kuin korkoa korolle tuotosta, että minkä verran joka vuosi sen salkun tuoton on pitänyt olla, että päästään tähän yli 500% tuottoon, niin toi on 27% nyt toi vuosittainen tuotto. Se on aika kova. Eikö sulla 20 pinnaa, mitä sä joskus ehkä ihan alussa sanoit, että sä pyrit siihen? Mä pyrin siihen, koska 20 pinnaa on periaatteessa se, mihin Buffetti pääsi. Eli taitaa olla 19,9 riippuen vähän tätä lähteestä, että mikä se Berkshire Hathawayn tuotto oli sen noin 60 vuoden periodin ajan. Mutta että se on niin kuin Buffett-luokan tuotto ja pikkasen päälle, niin mennään näillä. Enää 53 vuotta jäljellä. Just näin. Vielä vähän tekemistä. Juuri näin. Mutta tämmöisiä tällä kertaa täällä salkussa ja ensi viikolla taas uusia aiheita. Samat vanhat tutut jutut. Jälleen kerran pistä peukkua, kommentoi, kanavat tilaukseen ja jos ei sulla ole mitään muuta, niin jatketaan ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.